aika iso osa kulttuurista on sellaista, että se näyttää huvittavalta, jos sitä katsoo vähänkin tarkemmin tai etäämmältä. Esimerkiksi meidän vallitsevassa kulttuurissamme nähdään erittäin provokatiivisena ja sellaisena, että ei pidä lapsille näyttämän sitä, että näytetään tähtiä ja vuohia. Mutta samalla kidutuspaaluun naulattu puolialaston juutalainen, niin täysin lapsille sopivaa materiaalia. Ja tämä tietenkin osittain johtuu siitä, että ihmiset ymmärtää symboleja, eli kristinuskon ja saatanan palvonnan takana on ehkä mahdollisesti hieman muitakin elementtejä kuin pelkästään ne symbolit, joita nämä käyttävät viitatessaan itseensä. Mutta samalla joskus nämä symbolit saattavat elää omaa elämäänsä ja silloin ihmiset rupeaa tekemään assosiaatioista jotakin, jossa ei enää puhuta tavallaan symboleistakaan, vaan se etääntyy jonkinnäköiseen tämmöiseen yleiseen mielikuvaan ja siinä vaiheessa poteroituminen, se alkaa tapahtumaan erittäin voimakkaasti ja erittäin nopeasti. Huumori ja vallan suhde on tietenkin erittäin mielenkiintoinen, koska valta voi käyttää esimerkiksi pilakuvia ihmisten vainoamiseen ja toisaalta huumori taipuu myöskin valtaa vastaan taisteluun. Ja tässä hengessä on ihan oleellista tajuta, että mikä ei ole niin pysyvää kuin muutos. Eli perussuomalaiset on pitkään tehnyt oppositiopolitiikkaa omilla ehdoillaan ja he ei ole tässä oppineet mitään muuta kuin yhdettämään ehdottomuuksia. Ja nyt kun heillä sitten on tämmöinen supermega jytky tullut, niin heillä on vähän tämmöisiä haasteita sen hallitusvastuun ja ennen kaikkea hallitusvastuun kantamisen kanssa, koska heillä ei ole työkaluja siihen, että miten neuvotellaan ja tehdään diplomatiaa ja kompromisseja. Ja tästä on syntynyt semmoinen hyvin jännä kokonaisuus, missä enää ei olekaan se, että hei, älkää nyt canceloiko jotain tämmöistä sometähteä tai stand-up-koomikkoa siksi, että se sanoo jotain loukkaavaa. Vaan nyt se on mennyt enemmän ja enemmän siihen, että jättäkää Teemu Selänen rauhaan, että älkää nyt kritisoiko. Ja että voisitteko olla ystävällisiä ja olkaa repimättä Suomen kansaa ja muuta tällaista. Eli me ruvetaan havaitsemaan, että siellä on hyvin vahvasti tämmöinen sensuurin maku. Ja se näkyy osittain siinäkin, että nyt kun nämä hallitusneuvottelut on ollut erittäin tulenarkoja ja arkoja ja epävarmoja ja ilmiselvästi tosi hankalasti toteutettavia, niin siellä on ollut aika kovaa radiohiljaisuutta. Siellä on itse asiassa ollut semmosia tynkkysen ohikävelyjä, jotka on kylmyydessä ja epäkohteliaisuudessa jotain, mistä Sanna Marinin kohdalla ihan hirveästi huudeltiin, että voi kun on töykeä. Ja sama on tapahtunut jotenkin netissäkin, eli se on jännä, miten se vaaleja edeltävä semmonen erityinen, sanotaanko, hiekkakuoppa asennoituminen on nyt ollut hipihiljaa myöskin muun verkon puolella, eli se on jännä juttu, että vaikka perussuomalaisilla ei ole mitään tekemistä niiden tappouhkailevien öyhejä ja muiden trollitilien kanssa, niin nyt heti kun hallitusvastuussa rupesi tulee hankaluuksia, niin juuri samaan aikaan, kun kaiken maailman yleiset nettimökäjät, kuten Tynkkynen, niin on ainoastaan hyvät päivät toivottelemassa faniporukoilleen, niin just samaan aikaan myöskin ne kaikki tämmöiset väkivalta-agroilevat öyhöt on hyvinkin pimennossa just täsmälleen samoina päivinä. Ja tää on tämmönen hyvin mielenkiintoinen yhteys, voitaisiin sanoa näin. Elikkä on jotenkin jopa ihan lepposaakin nyt olla sellaisessa tilanteessa, missä sä voit keskustella asiallisesti jostain Helsingin Sanomien artikkelista, jossa suitsutetaan perussuomalaisia. Samalla kun perussuomalaiset itse näkee, että tää on liian tiukasti sanottu, että nyt heitä ihan liikaa pilkataan, että tämmöistä vainoa on. Että ei tuu uhkailuja. Kun samalla tietysti se voi olla mielenkiintoinen tilanne, koska jos perussuomalaiset niin sanotusti on parlamentaarinen puolue, niin
onhan sen aika vaikeaa osoittaa parlamentaarisuutta, jos se samalla yhdistää itsensä erinäköiseltä se hiekkakuoppa saunan takaretoriikkaan. Et nyt yritetään leikkiä sitä, että ollaan ylpeitä siitä perussuomalaisesta maailmankuvasta. Tämä on tosi mielenkiintoinen, koska tämä näyttää yhden asian. Ja se yksi asia on se, että sanotaan näin, että perussuomalainen politiikka on pakotettu toimimaan parlamentaarisesti niin kauan kuin se ei ole suuri enemmistö. Eli toki on aika selvää, että jos perussuomalaiset saisi jonkun superturvojytkyn, että ne yksin pääsisi päättämään asioista, niin sen jälkeen se Suomea hajaannuttava erimielisyys ja riitaisuus katoaisi, koska ei olisi enää heidän kanssaan erimielisiä. Mutta ennen sitä he joutuvat tekemään kompromisseja, ja tässä näkyy tavallaan se, että se valta tulee vasta siinä, että sä teet yhteistyötä muiden puolueiden kanssa, semmoisten kanssa, joilla saattaa olla ihan itselle päinvastaiset tavoitteet. Ja nämä yhteistyöt kertoo siitä, että yhteistyössä on voimaa, ja samalla kun yhteistyössä on voimaa, niin hajota ja hallitse -meininki on käytännöllisyyttä. Ja ei Rooma sitä sattumalta valinnut, eli siinä on takana erittäin häikäilemätön tilannetaju siitä, että miten politiikka oikeasti toimii ja miten politiikkaa oikeasti tehdään. Mutta tästä me voidaan päästä erinäköisiin muihin liikkiymiin, nimittäin sanotaan näin, että jos kristillisdemokraatit on sitä mieltä, että no niin, nyt pitää itkettää liberaaleja, niin tämä on tällainen iso kattotermi, jonka alle voidaan laittaa paljon ihmisiä. Tämä voi olla sillä semmoinen lopullinen tavoite, mutta käytännössä ne yleensä lietsoo vähän täsmällisempää kiukkua. Ja se täsmällisyys saattaa sitten näyttäytyä siltä, että kokonaisuus on hupsu. Siis vähän niin kuin se, että miehekkyydestä valittaa semmoiset persumiehet, jotka syö makkaraa ja ajaa autolla ja on sen takia niin rapaa kunnossa, ettei niistä ole enää edes omaa vastuutaan kantamaan. Niin samalla tavalla nämäkin saattavat ajautua erinäköisiin huvittavuuksiin sitä kautta, että he hakee jonkun tämmöisen hyvin täsmällisen vihollisen ja sitten ne yrittää selittää jotenkin sen, että miten kaikki, jotka ovat heidän kanssaan erimielisiä, ovat pedofiileja. Ja tässä voi huomauttaa, että termi LGBTQ on varmasti hyvinkin käsite monelle. Eli siinä on hirveän monta kirjainta. Itse asiassa jokainen niistä kirjaimista edustaa jonkinnäköistä tämmöistä vähemmistöä. Ja jokainen näistä vähemmistöistä voidaan määritelmällisesti erottaa näistä muista siinä LGBTQ-kompossa olevista kirjaimista. Ja sitä on käytetty hyväksi siten, että on luotu tällainen konservatiivinen liikehdintä, missä nimenomaan yritetään näennäisesti olla homojen puolella. Samalla sitten halutaan irrottaa tämä trans ja queer siitä erityisesti. Ja tämä on semmoinen, että mä ymmärrän, että osa voi olla tällaista mieltä ihan niin kuin validisti, ilman että sen takana on mikään poliittinen temppu. Eli esimerkiksi ei ole mitenkään vähän tunnettu asia, että olen erittäin TERF ja toisen aallon feminismin vastainen. Ja se on semmoinen, että se on ollut mulla hyvin kauan mukana kuvioissa. Ja tässä haasteena on tavallaan se, että jos esimerkiksi miettii transvastaisia argumentteja, niin TERFit tuppaa olemaan toisen aallon feministejä just sitä kautta, että ne on sen sijaan, että ne hajaisi tasa-arvoon niin kuin eräät feministit, niin ne on tämmöisiä huttusmaisempia, että heillä on tämmöinen naisasia. Eli heille tavallaan on se tärkeä juttu, että he on naisasialiike. Ja he ajaa hyvin voimakkaasti sitä, että on naiset ja miehet ja ne on erilaisia, niillä on eri edut ja sitten miesten täytyy pitää huolta omista asioista. Toiset feministeistä taas on sitä mieltä, että he on tasa-arvoliike. Tämä on tämmöinen feminismin sisäinen skisma. Ja se on periaatteessa kiila, johon voi iskeä ja erottaa nämä feministit toisistaan jossain tilanteessa, koska ne eivät ole identtisiä muuta kuin nimeltään. Mikä on mielenkiintoista, koska niillä on nyt tällainen yhdistävä termi, jonka alle ne on luonut tämmöisen tiimiytymisen. Mutta samanaikaisesti tämä tiimiytyminen vaikuttaa yllättävän hauraalta, eli näiden feminististen suuntausten välillä on havaittavissa tiettyä skismaisuutta. Mutta jos sä oot tämmöinen TERFi,
niin jos sä oot miesvihanen ja sit sä ajattelet, että jos joku on tämmönen transnainen, niin se on oikeasti vaan mies, joka teeskentelee naista. Niin se miesviha hyvin helposti siirtyy transvihaan ja siinä ei ole mitään tällaista epäkonsistenttiutta. Sama vihollinen niiden omissa määritelmissä. Ja tää tavallaan herättää just sen, että mä en sano, että sä et voisi olla LGB-TQ-liikkeeläinen ihan vaan niinku ideologisesti itse. Mut samalla mä näen, että se on poliittistrategisesti huono veto just sen takia, että se tavallaan pakottaa irrottamaan osan feminismistä. Ja sit toisaalta se heikentää tätä LGBTQ-tiimiä. Ja kun se tiimi on olemassa osittain sen takia, että sillä on poliittinen tällainen pragmaattinen mahti, että tehdään tää tiimi ja kun yhdessä päätetään asioista, niin saadaan niinku asioita aikaiseksi. Vähän niinku saadaan hallitusvastuu, kun kyetä tällaisiin kompromisseihin semmoisten kanssa, joiden kanssa voidaan olla jyrkästikin erimielisiä. Se on yksi syy, minkä takia semmoinen LGBTQn rikkominen voi olla typerä poliittinen peliliike. Mutta samalla kyllä mä näen, että suurin osa siitä liikehdinnästä on ilmiselvästi vaan poliittinen temppu. Ja se rakenne on tunnettu, eli siihen törmää kaiken muunkin kanssa. Et ei ole mitenkään niinku ihmeellistä, että kun feministit tuomitsi puolimatka rottapalkinnolla, niin hän piti sellaisen puheen, missä hän haukkui feministejä viitaten siihen, että miten skepsisläiset tekee asiat paremmin. Ja tää tavallaan on tällaista tokenoitumista. Elikkä minä kykenen kestämään erimielisyyttä puolimatka lolla. Mä muistan, mitä se oli, kun se siellä skepsiksessä kävi lolla. Et tavallaan se, että hän ei sit pyytele anteeksi omia röyhkeitä käyttäytymisiä ja muita, niin se on niin kuin naurettavaa tässä suorasta. Mutta se henki onkin just se, että ei se ole oikeasti puolustamassa ja kehumassa skepsisläisiä, vaan se on rakentamassa pilkan ja samalla se teeskentelee, että hän on tosi avomielinen. Tämä on tämä sama juttu, mikä on ollut, kun oli Jolkkosen ikävä vanhoja ateisteja kohta. Ei se missään nimessä ole missään yhteydessä puolustanut vanhoja ateisteja ja ajanut niiden näkemyksiä ja filosofioita tai tukenut, että tämmöinen on järkevä hyvä filosofia. Et ei se ole lähtenyt missään vaiheessa tukemaan esimerkiksi eksistentialistista ateismia ja muuta, mitä hän on siihen yhdistänyt tähän, kun siinä kirjoitti siinä hänen kolumnissansa. Se idea oli vaan just se, että minä en ole tämmöinen dogmaattinen fundamentalisti. Minä kykenen kyllä hyväksymään ateistit, en vaan yhtään niistä, joiden kanssa olen tekemisissä oikeasti. Et se on semmoinen konsepti tavallaan, eli ne viittaa siihen, että ne on valmiita hyväksymään, ja sitten sieltä tulee yhtäkkiä ehtoja. Ja sitten me huomataan, että hetkinen, se ei koskaan itse asiassa auta sitä asiaa, minkä puolella se sanoo olevansa, vaan se on aina vaan tämmöinen lyömäase jotain tahoa vastaan. Vähän niin kuin tässä transkeskustelussa, niin naisten urheilu on tämmöinen toukkeni. Ei ne koskaan tue naisten urheilua, mutta ne vetoaa naisten urheiluun silloin, kun sen avulla voi väsätä transihmisiä. Eikä milloinkaan mulla. Ja näissä on havaittavissa se, että nämä LGB-TQ-liikkeessä on vähän tämmöinen tokenoitumisen maku. Elikkä kyllä siellä monesti on semmosia kavereita, jotka sanoo, että minä olen oikeasti homo ja lesbo, tai minä olen homojen ja lesbojen puolella, tai vielä useammin. Minulla ei ole mitään homoja ja lesboja vastaan, mutta... Niin ne ei käytännössä koskaan aja sitä LGBT-puolta, vaan se on ainoastaan sitä, että se TQ on paha asia ja meitä ei saa kutsua nuijiksi ja sortajiksi sen takia, että me hyväksytään jokin toinen muu asia. Tämä on vähän sellainen, että älä kutsu minua sortajaksi, koska enhän minä missään tapauksessa ole fasisti, vaan sen sijaan minä olen natsi. Vahvaa argumentaatiota teiltä, kiitos. Että tavallaan älkää nyt kiinnittäkö huomiota liikaa siihen, että me ollaan natseja, koska meidän argumentaatio perustuu siihen, että me ei olla fasisteja, joka pitäisi paikkansa. Silleen, okei, okay, true but, silleen, hyvää päivää, mutta näin se toimii. Mutta samalla se, että mä käsitän, että tässä LGB-TQ-liikehdinnässä on kyseessä nimenomaan se, että arvokonservatiivit haluaa käyttää tällaista strategiaa, jotta heidän kanssaan eri mielestä olisi hajaantuneita, jotta kukaan niistä ei saisi mitään haluamaansa läpi.
Eli tässä ne haluaa nimenomaan sen, että on pelkästään se LGB, joka on käsiteltävän kokoinen ja tuttu poliittinen liikehdintä. Ja sitä voidaan sitten vastustaa sen jälkeen, kun tämä TGU on vähän niin kuin hoidettu ensin alta pois. Eli tämä vanha sanonta siitä, ensin ne tulevat ja hakevat sosialistit, mutta sinä et välittänyt, koska et ollut sosialisti ja niin edespäin, niin tämä henki tässä on takana. Ja siinä mielessä meidän täytyy niin kuin ymmärtää, että joo, tämä on läpeensä pragmaattinen. Siinä ei ole taustalla mitään filosofiaa tai ideologiaa, mutta samanaikaisesti me kykenemme ajattelemaan konsepteja ja me voidaan tätä kautta ymmärtää, että hei, vaikka arvokonservatiivit ei tätä erottelua tee, niin me voidaan. Ja tässä me voidaan hyvin helposti ja kepeästi havaita, että kyllä LGB on selkeästi tällainen seksuaalisuutta koskeva kysymys. Eli puhutaan ihan suoraan seksikäyttäytymisestä ja romanttisista suhteista ja muusta tämmöisestä. Kun taas trans, se on tästä hyvin irrallinen erilainen konsepti. Ja guu on vielä enemmän, eli tämä queer on semmoinen, että se on aika jännä. Ja itse asiassa sen jännyys on semmoinen, että se on kulkenut hyvin pitkään, että se ei ole vaan se, että nyt on joku tämmöinen kaljavoikotti, johon sitten liittyy tämmöistä erinäköistä queer-vastaista mölinää myös. Vaikka se onkin transihminen siinä kuvassa, niin komiikassa hyvin monesti tulee myös tämä guu-puoli vahvasti esiin. Koska jos me mietitään homoseksuaalisuuden historiaa, niin katsoin sellaisen pätkän, missä käytiin läpi vanhoja elokuvia ja niiden ongelmia homoseksuaalisuuden kanssa. Eli esimerkiksi siellä on ollut tästä katolista sensuuria ja muuta, mikä on iskenyt, niin että sä et ole voinut oikeastaan tehdä mitään, koska ne on iskenyt esimerkiksi Spartakukseen sellaisella sensuuriaktiolla, että siinä on sellainen kohtaus, missä kerrotaan syömisestä, että yksi henkilö niin sekä syö käärmeitä että sitten simpukoita, kun taas toinen sitten syö vaan toisia ja sitten tästä on sellainen pieni keskustelu ja tästä on sitten vedetty tämmöisiä freudilaisia tulkintoja, niin eihän sitä nyt sitten voida elokuvaan päästä. Että jos näin epäsuoraan ei ole saanut homoseksuaalisuutta tai biseksuaalisuutta käsitellä. Mutta siellä niistä varhaisimmista homoelokuvista löytyi sellaisia pätkiä, missä itse asiassa ei käsitelty ollenkaan sitä homoutta sillä lailla, kun me ajatellaan. Ja se on itse asiassa tosi hauskaa, eli ne on tällaisia vähän niin kuin teinien kasvutarinoita, missä miehillä on tämmöisiä niin kuin vivahteita ja sitten ne vähän niin kuin paranee niistä. Ja nämä vivahteet on mielenkiintoisia, koska sitä pidettiin luonnollisena. Ja tämähän on semmoinen, että kun me mietitään homoseksuaalisuusteorioita, niin tämä on semmoinen, että joukopihohan näyttää nykyaikaisten silmään tosi hupsulta, kun sillä on ollut niitä semmoisia justiisa, että minullakin oli lapsena hetken sellainen, että minä katsoin, että onpas hän ihana se joku hänen poikakaverinsa. Ja sitten hän on myöhemmin sitten kasvanut ja tämä on vaan tällainen vaihe ja se on ihan normaalia ja nämä on tämmöisiä oikkuja, jotka menevät ohi. Ja kun sä sanot tämän nykyaikaisessa ilmapiirissä, niin kaikki, varsinkin arvokonservatiivit on silleen, että homooo. Mutta tohon aikaan se oli semmoinen, että jos se menee ohi. Nykyään ollaan tässä mielessä essentiaalisempi, eli ajatellaan, että ihmiset on homoja tai heteroita niin kuin voimakkaammin, jolloin se signaali luonnollisesti otetaan vakavammin ja lopullisemmin. Mutta tosiaan näissä varhaisissa elokuvissa löytyi myöskin semmoinen twistipätkä, missä käsiteltiin tämmöistä, sanotaanko, feminiinistä poikaa, joka oli siis ihastunut itseään vanhempaan naiseen. Eli hän oli selkeästi heteroseksuaali, tämä sankari. Ja sitten häntä niin kuin vihjattiin, että hän on tämmöinen kuningatar. Ja tässä oli tällaista homovihjailua. Ja tässä elokuvassa tavallaan näkyy se, että siihen aikaan se on tietysti ollut tosi vakava se syytös ja se on tavallaan se teema. Ja siinä sitten niin kun halutaan nostaa esiin sitä, että miten tämmöinen nörttimäisempi poika, joka ei vaikka tykkää urheilusta, niin se ei ole sellainen, että sitä kannattaa lähteä hirveästi pilkkaamaan.
Ja sit nää elokuvassa on myöskin semmonen urheilua opettava mies, joka sitten taas on avoimemmin homoseksuaali. Ja sit se on tällaista maskuliinista urheiluhenkeä ilman paitaa. Ja sit se ottaa olkapäistä niitä opiskelijapoikia ja muuta tällaista. Elikkä me ruvetaan yhtäkkiä huomaamaan, että hetkinen, se maskuliinisuus, just semmonen Putin maskuliinisuus, niin siinä on vähän semmonen, tiiäks, se gay vibe. There is a fucking vibe. You know it. This isn't, but it could be. En gay calendar picture. Nice. Mutta tässä tavallaan näkyy se, että tämmönen queer-vastaisuus on aika pitkällistä. Elikkä se ei ole se, että ootko sä homo vai et, vaan se, että sä et ole riittävän miehekäs tai jotain muuta, niin siitä rupee tulee ongelmia, elikkä sä saman tien voisit olla homo. Ja se on jopa sillä lailla, että sä joudut enemmän vaikeuksiin siitä, että sä oot queer, kuin siitä, että sä oot oikea homoseksuaali. Ja tämä on osa tällaista perinteistä maailmanmenoa omalla tavalla. Ja tästä on ehkä hyvä vetää tosiaan siihen, että joo, me voidaan nähdä, että kun meillä on tämä LGBTQ-kombo, niin se T ja G on oleellisesti erilaisia kuin ne muut. Että teknisesti me voidaan nähdä, että niiden välillä on ero. Ja sitten meidän täytyy miettiä, että mitä me tehdään tällä erolla ja mitä me analysoidaan sitä, ja me huomataan, että hei, meidän kannattaa vain tutkia, mitä ne sanoo, mitä ne pitää sisällään. Ja sen jälkeen me huomataan, minkä takia arvokonservatiivit ei mielellään filosofioi tätä asiaa. Eli se argumentisto ei kerää tämmöistä filosofista taakkaa. Monestihan tämmöinen poliittinen tilanne on se, että jokin asia nähdään käteväksi ja sitten keksitään after the fact mitä tahansa argumenttia tukemaan sitä. Mutta tässä LGBT- tai LGB-TQ-liikkeessä, niin siinä tämmönen älyllisyys puuttuu lähestulkoon täysin, eli se on lähes puhtaasti memeytynyttä, mikä osaltaan tietysti kertoo siitä, että silloin liike on jo aika pitkällä, eli ollaan siinä vaiheessa, missä ei enää tarvitse selittää juutalaisista ja heidän valheistaan, vaan voidaan sitten suoraan pistää tämmöisiä erinäköisiä pilakuvia, jotka välittää sitä juttua, joka on jo sisäistetty laajasti monille ihmisille. Ja tässä hengessä niin mietitään, miten se T ja G eroaa siitä LGBT. Sitten me ruvetaan huomaamaan, että hetkinen, klassinen teologia sanoo tästä erosta jotain, eikä välttämättä siihen suuntaan, mikä nykyisessä poliittisessa hengessä arvokonservatiiveilla korostuu. Arvokonservatiivit on nimittäin erittäin klassisesti puolustaneet sitä, että sinun täytyy kontrolloida sinun käytöstäsi. Eli esimerkiksi homoudessa niin ei se ole ongelma, että sinä olet homo, vaan se, että sinä harrastat homoseksiä, näin niin kuin karkeasti. Ja me huomataan tällöin, että se LGB-puoli, niin ne on kaikki semmoisia, että ne koskee seksuaalikäyttäytymistä. Ja tämä on sitä perinteistä synnin osastoa. Sitten kun meillä on trans tai queer, niin siihen ei olemuksellisesti liity se, että minkälaista seksiä sinä harrastat. Harrastatko sä seksiä yhtään? Se on se, että mitä sä teet sun omalle keholle ja miten sä pukeudut. Ja tässä me voidaan nähdä, että tää on tämmönen hyvin erilainen. Elikkä sanotaan, että se perinteinen syntiargumentaatio toimii aika heikosti. Eli jos sä esimerkiksi menet sukupuolenvaihtoprosessiin, niin tavallaan se sä eheydyt tästä transprosessista Jeesuksella, niin me ei kuulla siitä. Koska se ei tietysti jostain syystä toimi niin, eli Jeesuksen, Kristuksen ihmeet ovat hyvin rajallisia, eli nämä tämmöiset transprosessinsa pettyneet, niin ne jotenkin eivät sillä Jeesuksella sitten eheydy siihen vanhaan biologiseen sukupuoleensa, vaikka kaiken muun se Jeesus ilmeisesti parantaakin aina niin kuin puheissa. No me ruvetaan tässä nimenomaan huomaamaan se, että tässä on semmoinen olemuksellinen ilmiö, eli sekä transihminen että queer on tavallaan semmoinen, että kun sä olet trans tai sä olet queer, niin se on se, mitä sä olet silloinkin, kun sä et harrasta seksiä. Ja tää on tietysti ollut semmoinen performatiivinen ulottuvuus, joka sitten näkyy muussakin elämässä, eli tavallaan jos sulla on käyty ja tehty nämä transprosessit, niin sä et eheydy Jeesuksella, Kristuksella, etkä millään muullakaan, ja tavallaan se, että sun näkyminen katukuvassa estetään, niin tavallaan sulla estetään kaikki. Eli homoseksia voi harrastaa kotona neljän seinän sisällä, mutta sä et voi olla transsukupuolinen vaan neljän seinän sisällä. Ja tää ero on tosi dramaattinen, koska tämän avulla
niin voidaan toisaalta pragmaattisesti tehdä tämmöinen arvokonservatiivinen eradikaatio, eli kielletään ulkona oleminen ja näkyminen, ja se niin kuin näkyykin, että meillä on silleen, kun se on lasten silmillä, lapset voi nähdä, niin se pitää kieltä. No, tässä syntyy tosiaan semmoisia ihmetilanteita, missä se kirjastossa erittäin tiiviisti puettuna satuja lukeva satuhahmo, niin se voidaan nähdä pedofiliana toisin kuin sit sitä, että mennään ja viedään lapsi katsomaan alastonta kidutettua juutalaista paalussa. BDSM-paalussa. Minä olen porno-Jeesus, rakkauden Jumala, vai mitä se CMX:n asian laulu. Ja tämä ilmapiiri on mielenkiintoinen tosiaan just sen takia, että tämä trans ja queer ei tavallaan mahdu tähän tällaiseen perinteiseen synnin tematiikkaan ollenkaan, koska se ei ole niinkään teko, vaan se on se, mitä sä olet. Ja sitten samanaikaisesti se LGB ei ole se, mitä nämä kristityt ensisijassa tällä hetkellä vastustaa. Eli ne jopa leikki, me kyllä suvaitaan homoja oikein hyvin, että ongelmana on vaan. Ja sitten tavallaan se kysymys on aina vaan se, että ne on sitä tokenismia tai jotain muuta, millä sitten haetaan sitä, että saadaan transihmisiä vastustaa. Ja se henki on just se, että ei me niitä homoja nytkään puolusteta, ei varmaankaan, koska sit, kun se haluttu trans ja queer saadaan pois, niin sitten niin ketkä onkaan seuraavana kohteena. Me tiedetään se kyllä. Tämä on ihan klassista hajota ja hallitse ilmapiiriä. Eli saadaan vastustajat pilkottua hallittavan kokoisiksi klimpeiksi. Ja samalla sitten kun meillä on tämmöinen queer ja trans, niin kyllä se niin kuin näkee tavallaan, että me nähdään, että se katukuvassa näkyminen on ollut tosi oleellinen. Eli käytännössä se on haluttu tehdä niin, että kaikki, jotka on trans tai queer, niin se on niin kuin suoraa pedofiliaa. Just sen takia, että sä et voi ottaa sitä pois silloin, kun sinä on lähellä 3-vuotias. Sä et voi yhtäkkiä Jeesuksella, Kristyksellä eheytyä jostain transleikkauksesta silloin, kun lapsia on lähellä. Ja tää on tavallaan se keino, että suojellaan lapsia, vaikka estetään performanssi, joka ei ole perinteisen synnin teon sisällä ollenkaan. Kielletään tekoja, jotka koskee vaan yksilön omaa kehoa. Ja nämä on hauskoja, koska siis se näkyy oikeasti niinkin oudoissa asioissa, että meillä on näitä Ben Shapiroja, jotka on niin libertaareja, mutta ne on nyt kuitenkin sit sitä mieltä, että tämmöinen queer-pukeutuminen pitää kieltää, että pitää eri osavaltioihin saada niitä semmoiset lait, että ne saa kieltää ihmisiä liikkumasta vaatteissa, jotka tulkitaan vastakkaisen sukupuolen vaatteiksi. Että se tavallaan just se, että se pornoistetaan se queer ja trans niin kuin väistämättä ja välttämättä. Ja sen näkyykin aina sanoa, että ei näistä seksiasioista pitäisi puhua lapsille. Mut kyllä mulle voidaan ala-asteen ekalla luokalla opettaa ihmisten biologiaa ja kyllä voidaan opettaa, että on homoja ja heteroita ja vaikka mitä. Ja tavallaan joku arvokonservatiivi saattaa kysellä, että miten minä selitän minun lapsille, että jollakulla on kaksi äitiä, kun sehän hämmentyy se lapsi siitä. Eli niillä on sellaisia niin kuin huonoja pedagogisia taitoja, että ne ei osaa sanoa, että hei, vähän niin kuin sulla on isi ja äiti, niin sulla on äiti ja äiti. Ja ehkä se on vielä vähän helpompaa kuin sanoa, että kaikki ihmiset ei aina ole samanlaisia. Että esimerkiksi sun isäs, niin se on ihan hirveä neitimäinen, että kun se vaan syö sitä makkaraa ja juo kaljaa ja ajaa autolla ja juo kaljaa, joka ei ole Bud Light, niin se ei ole kauhean semmoinen niin kuin miehekäs, että se ei kykene edes vastuutaan kantamaan. Että siitä voisi lähteä. Et niin kuin huonot on pedagogiset taidot, mutta se ei voi olla este sille, että saako lesbot esimerkiksi mennä avioliittoon keskenään. Ja nämä kysymykset on arvokkaita ja tärkeitä, koska nyt me niin kuin ymmärretään, että hajota ja hallitse politiikka on mielenkiintoista. Ja oikeasti se, miten tuollaisia vastaan taistellaan, niin on just se, että ei mennä niihin hajotuksiin mukaan. Kysymys on aina siitä, hajottaako ne, jotka sua hallitsee. Mikäli kyllä, meillä on yhteinen vihollinen. Me voidaan hoitaa tämä asia parlamentaarisesti sillä, että me tehdään kompromisseja. Tämä on semmoinen, mitä liberaalit ei ole ymmärtänyt, että nehän mielellään aina riitelee keskenään. Ja se on vähän semmoinen, että feminismikin on semmoinen, että sitä lukee kirjoista aina, että sitähän ne on hyvinkin
itsekriittisiä, koska feministiset koulukunnat riitelee keskenään. Ja se on totta. Ja se on vaikeuttanut asioita tosi paljon, koska nämä koulukuntaerot on johtanut poliittisen hajaannuksen. Ja näin ihmisryhmä, joka on vähintään puolet populaatiosta, riippuen tietysti vähän feminismin kattavuusmääritelmästä, niin ehkä jopa enemmän, paljonkin enemmän, niin ne on saatu vähän niin kuin vallassa olon alle. Että ne on niin kuin hallittuja. Ja se, miten se hallitus yleensä luodaan, niin on se, että luodaan joku hajaannus. Luodaan vaikka ajatus siitä, että on erilliset vastuualueet, on miehiä ja naisia, ja naiset on erilaisia kuin miehet, ja miehillä on erinäköinen taitosetti kuin naisilla, ja nämä, tämä on hyvä asia, ja tämä on luonnollista. Ja sitten se taho, joka määrittelee, että mitkä on miesten ja naisten asioita, on ne miehet, jotka sitten samalla myöskin määrittää yleensä sen, että se, joka on vallassa, niin on he itse. Ja tavallaan tämä on se, että ne määrittelee sitä kautta, että ne saa määritellä. Ja sitä kautta, kun ne saa määritellä, niin ne määrittelee sen sillä lailla, että kaikki, mikä vaatii niin kuin kontrolloituna olemista ja muuta, mistä ne ei tykkää, niin se on vähän niin kuin sit niiden muiden homma. Että ne tekee sen luontaisesti. Se ei ole paha tai huono asia. Erilaisuus on rikkaus. Ja se kysymys on just siitä, että hajotetaan ja hallitaan, jotta voidaan niin kuin hallita. Ja tavallaan näiden filosofioiminen on kiinnostavaa, mutta yleensä kun siihen lähtee, niin tajuaa, että eihän siinä lopputuloksessa tavallaan ole mitään muuta kuin se poliittinen päämäärä, jossa hajotetaan ja hallitaan. Ja jos me puhutaan nykyaikaisesta Suomesta, niin esimerkiksi perussuomalaiset, niin ne hajottaa lähinnä vittuilemalla ja yrittämällä jauhottaa sosiaalisella epäkohteliaisuudella. Ja nyt kun ne joutuu teeskentelemään jotain parlamentaarista puoluetta, jolla on jotain sisältöä sosiaalisen ja poliittisen, joskus jopa konkreettisen väkivallan tai sen uhan kautta, että puhutaan näistä ääriliikkeistä ja muista, mitkä on liitoksissa perussuomalaisiin ollut, niin niillä on aika vähän mitään. Jolloin meidän täytyy kysyäkin, että minkä ihmeen takia RKP haluaisi ottaa osaa mihinkään tuollaiseen toimintaan? Se on se, mitä meidän kaikkien tulisi miettiä juuri nyt. Ja nyt tosiaan, kun Suomessakin ollaan, niin tässä groomer-keskustelupolitiikassa oltu syvästi mukana ennen näitä kovasti herkkiä hallitusneuvotteluja, niin on tosiaan syytä muistaa, että tällainen assosiaatiokeskeinen, mustamaalaava mielikuvapolitiikka, joka ei enää pohjaudu mihinkään väärään ideologiaan, vaan siihen, että kaikki, jotka on meidän kanssa erimielisiä, on pedofiileja, niin sen assosiaatioverkon onttous on turhaa niin kauan se toimii. Ja filosofisesti, jos näitä lähtee lähestymään, niin se on turhailua. Tosin kyllä siitä jotain hupia saa hänelle itselleen, kun tajuaa, että tämä LGB, jota vastaan ollaan vähemmän, niin se on sosiaalista, johon liittyy muita ihmisiä. TG on semmoista, että se koskee lähinnä itseä ja se näkyy julkiseen elämään, vaikka siten miten pukeutuu tai käyttäytyy tai minkä näköinen keho sitten on erinäköisten prosessien jäljiltä. Ja se eroavaisuus on niin vahva, että kun sen tajuaa, niin sä et voi tehdä oikeastaan mitään muuta kuin pysähtyä ja muistaa se, että homot haluttiin aina kaappi. Elikkä ei vihata homoja, vaan homoseksiä. Ja sit se näkyy siten, että sanotaan, että ei me vastusteta homoseksuaalisuutta itsessään, vaan sitä homoseksin harrastamista. Ja sen jälkeen armeijassa don't ask, don't tell. Eli toisin sanoen ei loppujen lopuksi vastustettu edes sitä homoseksiä, vaan siitä, että joku siitä jotain tietää. Ollaanko me nähty sitä, että oltaisiin haluttu, että olisi esimerkiksi kaappi transihmisiä tai kaappi kuireja? Ei.
päinvastoin halutaan genital-inspektioneita ja kaikkea muuta tällaista. Eli halutaan maksimaalisesti varmistaa, että tämä ja tämä ihminen ei ole queer tai trans. Me huomataan, että tässä isketään hyvin syvästi siihen, mitä nämä ihmiset on. Semmoisella tasolla, jossa me ymmärretään, että minkä takia ne kaverit selittää, että eradikaatio. Koska ei sille ole vaihtoehtoja. Kun sen isket johonkin, jota ihmiset on noin syvästi, niin sä et oikeastaan voi sanoa sitä miksikään muuksi. Ja se johtuu just siitä, että LGB on ihan erilainen kuin TQ, ja nämä on käymässä TQ:ta vastaan tällä hetkellä. Me tiedetään se.